miten hirveellä mä taas näytän. Pitää ottaa punnarilla kiinni. Vaikka kyllä on kumileksu, mutta ei tästä taas tule mitään tämmönen. Nää joutuu aina nostamaan. Ai, että tuli heti paljon valosampaa. Ai. Hei tosiaan, moikka vaan teille kaikille katsojille. Mä nyt puhun tälleen peilin välityksellä, mutta sillä ei mitään väliä. Elikkä tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa minä näytän teille minun päiväni. Ei ne kuminauhat oikein pysynyt hirveän hyvin tuolla, mut eikö me tällä mennä? Ai hitsi, unohtu appelsiini. Tosiaan mä otan appelsiini, koska on hyvä syödä terveellinen aamupala. Toisin kuin kakkosjaksossa iskä. Koska iskä, se oikeasti niinku söi niinku ihan älyttömästi ruokaa. Niinku kananmunia ja hodareita ja mysliä ja mitä leipää ja pepsimaksia veti. Ja mä tiedän, mun ei mikään hirveän korkea palkka. Mutta se niinku söi mun palkan edestä ruokaa. Käytin mun koko palkan niihin syötäviä, se söi ne kaikki. Uskomatonta. Tosiaan katsojat, mä otan tämmösen liilan mukin, tai siis anteeksi kipon, tämmösen pienen muovisen, koska tää on ensinnäkin mun lempiväri tää liila, ja mun mielestä mä tykkään tästä erittäin paljon, ja tähän mä otan sitten sitä mysliä. Nyt tähän tulee tämmöstä jogurttia. Tää on erittäin hyvää. Mitä mä oon huomannut isoveljeni ja isäni ja pikkuveljen maidissa, niin okei, ne puhuu välillä, mutta ei puhu niin yleensä. Niin kun tää on niinku, pitäis ottaa enemmän katsojat mukaan. Niin kun tällä ei sit voi vähän kertoa enemmän päivästä, eikä semmoista, että niinku hemmetti kuvataan pitkin täällä kyliä. Niinku, eihän mitä siinä puhu tai kerro päivästä niinku tälleen. No mulla on siis ihan hirveän aikainen herätys. Tälläkin hetkellä kello tulee just 5:30, että pitää 7 mennä töihin. No oho, et silleen. Kohta lähtee meikkiä laittaa, mutta pakko sanoa tähän alkuun, että mä en ymmärrä, mikä ihmeen juttu tää on, että niin monet sanoo, että vitsi, että sun menee tunti aina tähän niin meikkaamiseen ja kaikkien harjaamiseen, että miksi pitää panostaa noin paljon ja niin todella ärsyttävää, mä en yhtään tykkää sille, mitä sillä on väliä. Mut kuitenkin, vähän niinku mutta nyt lähtee meikkiä laittoon. Nyt tulee hyvät meikit. Ei! Voi hyvä tavaton, nää meni ihan pienenä nää meikit. Joo, eiköhän tää ollut tässä, mä menen töihin. Pitää ihan kohta mennä. Tosiaan mä otin nyt tämmösen kivan repun, niin siis mä menen shoppaille sitten töitten jälkeen ja joo, moikka! Aika, mikä työpäivä. Hyvänen aika, mikä työpäivä. Noni, moikka vaan katsoja. Tosiaan nyt voin esitellä, että mitä mä äsken ostin. Tosiaan mä shoppasin. Tää on tämmönen uimapatja. Tätä voi käyttää, vaikka pikkuveli voi ottaa tämmösen. Näitä tämmösiä hyviä suolakeksejä. Maistuis varmaan sullekin. 4 frisbeegolfkiekkoa. Sitten mulle tämmönen hauska lelu. Sitten joku hito johto. Kynttilän, tää on erittäin kiva, tämmönen hieno. Ajattelin, että jos mä tommosta sitten vaikka illallisella pidän pöydässä. Leikkaohjain, ei oo mitään spelejä eikä pelejä 3. Sitten joku, mikä tää on? Ja nyt kun on loppu. Mut kuitenkin niinku huomataan niinku tosi tärkeitä tavaroita. Niitä tulen käyttämään kyllä erittäin paljon. Yksi asia mun pitää näyttää tästä talosta, ja se on tämä. Tää on ihan kammottava huone. Tää on ihan saastainen, ja niinku tää on pikkuveden huone. Tää on ihan sekasorto, tää on ihan täyskasa pas. Hei, me ei kurkiseta tänne, ja nyt et kirjoile videolla. Joo, eli me ei kurkiseta tänne. Joo. Esko! Ei tarvii huutaa!
auttaa just tätä, kun joutuu siivoon jokaisen paikan täällä, kun ei kukaan vaivaudu auttamaan. No höö, miksi sä nyt muka tulisit auttaa mua? Nyt kun sä kuulit, kun mä sanoin tuolle, niin totta kai sä tulet auttamaan. Mene vaikka leikkaa nurmikko. Joutuu taas itse siivota. Ai, ai, ai. On se ihana kuin kesä alkoi. Hei, Jekko. No. Huhhuh, mikä päivä. Tosiaan kiitos erittäin paljon, että olette katsoneet tämän jakson. Tämä oli tosiaan viimeinen jakso tätä perheenjäsenien päiviä sarjaa. Mukavaa, jos olet katsonut kaikki nämä jaksot. Ai. Harmillista, että tämä loppuu, mutta te näette sitten Oliverin videoita täältä Oliver Tubettaa kanavalta, joten ei muuta kuin kiitos kun katsoitte ja pitäkää hauskaa kesälomaa. Moi moi!